Yeah. What do you think about Mika Kojonkoski? Mitä mieltä olet Kojonkoskista? Mika Kojonkoski vie nuoret rahat. He says Mika Kojonkoski takes money out of young people. How? Miten? Koska hän, nuoret pojat on tullut ilman Mikaa ja olisi noussut ja on huipulla ennenkin ollut. Norja on maailman paras mäkihyppymaa. Eli ei täällä tarvita Mikaa Kojonkoskia. Parempi kuin piätte sen täällä, niin teillä rupeaa kohta menee huonosti. Okay, this is hard for me to translate, but he says that the young kids from Norway, he says that Norway is the best ski jumping country in the world, and the young kids have done their work, and that Mika Kojonkoski's share, according to him isn't as big. So he said that it's best for you to keep him here, so the team Norway will start falling down. So before Mika Kojonkoski came here, Norway didn't do a good job in ski jumping, but now we are like the best again. You don't think that's because of Mika Kojonkoski? Ennen kuin Kojonkoski tuli tänne näin, niin näillähän ei mennyt. Mitäs Mika Kojonkoski on voittanut? Ei mitään muuta perkele kuin persettä nuollu ja kaikilta muuta mennyt rahaa. Ei mitään muuta. He says that Mika Kojonkoski hasn't won anything as a ski jumper, period. But he doesn't have to, as long as he teach people how to think and to do what they're doing. Eihän sen tarvitse, koska niin kauan kuin hän opettaa muille, kuinka pitää hypätä, niin sehän riittää. Niin, mutta kun hän tekee sen mun opeilla, koska minä opetin Mikaa, mutta Mika ei oppinut. Eli pitää urheilla. Pitää olla lahjakas, pitää reenata. Mika Kojonkoski vie vaan teiltä rahat pois, uskokaa mua. Eli hän on persereikä. Ansit. Okei. Okay. Ei todellakaan, että mä oon niin huono luistelija ja vielä huonompi maalintekijä, että mä oon niinku, pysyn tässä kannutusjoukossa, se on kaikista hyvin paras mulle. Eli onhan tietenkin, mulla on kaverit yppiläisiä tosi paljon ja mä itsekin opetellut luistelemaan jypissä, mutta en oppinut ikinä pelaamaan. Mulla tapahtui semmoinen tapaturma ja sitten aloitin mäkihyppy, mutta ei sekään huonosti mennyt. Niin tästä vaan mitä voimme oppia, että jos mies on lomalla, niin naiset pitää turpata kiinni. Ei varmaan tule riitoja ollenkaan. Eikä naputa mistään kalja ottamista eikä mistään. Tunnetko sinä, että olet Suomen kansan naurun aihe? Oh, jos on turha puroki, niin on se sitten minäkin. Haluaisitko sä hypätä näistä lööpeistä jo pois, vai onko se enää mahdollista sinulle? Hypyt on hypätty, mutta lööpeissä taidetaan pysyä. Eli niin, eli media vaan kerta kaikkiaan haluaa tietää kaiken, jopa sinun kotiasioistasi. Niin, mutta jos en tietäisi, mitä on tulossa. Aha. Vielä uusia temppuja. Kyllä temppuja tulee.